No niin, Jenny, oletko valmis kuulemaan suunnitelman? Älä nyt pudista päätäsi ja katso muualle. Kyllä sä nyt haluat vai mitä? Koska sä sanoit, että sä haluat tapella. Niin, älä nyt enää vaihda mieltä, kun me hommattiin sulle kaikki armorit sun muut. Joo, siis tappelu käydään kyllä tuolla päin enimmäkseen. Sitäkö sä menisit? Okei, sä menisit sitä. Joo, tappelu käydään enimmäkseen kyllä tuolla päin. Et tää koko juttu on puolustusta niinku tonne päin ja tonne päin. Koska mehän nyt ollaan tän vuoren päällä. Tuolla päin on niinku se kylä. Tuolla päin. Ja tuolla on niinku, noi tykit on niinku tossa. Ja mitä me oikeastaan täällä tehdään, mitä nämä kaikki jutut on? No! Tässä on meidän tämmönen suojarakennelma, jossa on lumikatto sen takia, koska sitä ei saa huomata. Sitä on huomaamaton. Tässä on meidän varasto. Ja ne on vaan tämmönen tosi nopeasti pistetty pystyyn. Mikäkö tää koko juttu on? No nämä tässä. Nämä on pikku lentospeederi juttuja. Ja me lennetään niillä vastustajien aluksiin. Kyllä vain. Eli nää on just just tarpeeksi pieniä, että näillä pystyy lentämään nopeasti ja huomaamattomasti. Toki tässä olisi voinut jättää nämä moottorit pois ja yhden pallon pois ja se olisi silti toiminut vielä. Mut se tuo ei olisi tarpeeksi nopea ainakaan mun mielestäni. Eli me käytetään ne moottoreita. Meillä on täällä paljon charcoalia siihen käyttöön. Miksikö me mennään niihin aluksiin? Me viedään nää TNT:t sinne. Ja räjäytetään ne fire chargeilla. Hyvä suunnitelma vai mitä? Kyllä. Sä haluaisit tapella tuolla. Hei, älä nyt. Josh hoitaa homman siellä päin, okei? Okay? Josh puolustaa tuolla päin. Sä puolustat täällä päin, okei? Okay? Ei mikään ongelma ole ihan. Hyvä. Okei. Okay. Eli tarkoitus siis on se, että me lennetään näillä niihin aluksiin. Pistetään TNT:t sinne ja räjäytetään ne. Ja silleen tiputetaan ne ennen kuin ne pääsee edes kylän yläpuolelle silleen hyvin. Koitetaan niiden noi moottorit tuhota, koska sinne ei pääs mihinkään eteenpäin ja sit se on siinä. Eli tää on niinku tämmönen mene sisälle ja tuhoa kaikki juttu. Itse multa on ruokaloppu. No jaa. Ei se mitään. Joku puolitoista mennyt vasta. Mut tosiaan mä oon kerännyt nää kaikki tänne. Tää poromestari keräs, mut mä suunnittelin tän jutun. Et me kaikki mennään kahdessa eri porukassa. Kahdessa kuuden porukassa. Niihin aluksiin. Ja hoidetaan homma. Niissä porukoissa. Mutta kun aseet näillä kaikilla, kaikille tulee puukot ja sit pistoolit taloammuksiin. Ja sit kaikilla tulee tosiaan TNT:t ja fire chargeja ja sit näitä charcoaleita näihin aluksiin. Et joo, sä ja mä mennään kans tämmösillä. Tosin eri porukoissa. Sä oot toisen porukan komentaja, mä oon toisen, okei? Okay? Hyvä. Hieno homma. Tää tarkoitus tässä ei ole se, että me hoideltais kaikki ne. Tää tarkoitus ei ole se, että me ollaan se tuo temppu, jolla voitetaan koko sota. Ei. Me ei ole se. Eikä Josh myöskään. Vaan on kolmas osapuoli, johon sun täytyy vaan luottaa. Kyllä ne tulee, älä huoli. Mä varma siitä. Mä tunnen ne tyypit ja ne varmasti tulee ja hoitaa homman. Okei? Okay? Okei. Okay. Ja meidän tarkoitus vaan hommat aikaa niille tulla tänne. Sit kun ne tulee, niin sit vasta tapellaan kunnolla, okei? Okay? Eli ei mitään hirveä sankarillisia temppuja niinku se mun jäälle hyppäämiseni. Ei tehdä mitään verilänteitä tän enempää, jouko? Okei, okay, hyvä.
Et tota noin. Mennä vielä kokeilu tätä. Kokeillaan se. Jos mä heitän ammuksen pois. Se sanoo noin. Jos mä heitän kaikki muut paitsi yhden pois. Mistä tekee noin? Okei. Okay. Siinä oli muutama testi ammus ammuttu. Onko se niinku 7? Oliko siinä 7? Vai 8? Okei, eli ilmeisesti siinä on noin 8 ammusen lipas näin kerrallaan käytössä. Selvä, pistetään noin tosta hotbarista pois tieltä. Ei sille, mä tarvisin mitään muut siihen. No jaa. Mut joo, tämmösiä suunnitelmia itseni. Eli katsotaas karttaa, mä näytän sulle. Toi... Mä voisin tulla kaikki tänne. En mä tiedä. Tälleen. Okei. Okay. Eli, kun me hyökkää kuitenkin tuolta mereltä päin, niin me ei tarvi huolehtia mistään muista suunnista. Niin, noi tykit ampuu sinne päin ja tolleen, että se hoitaa niinku sen puolen. Mut sitten me ollaan sitä varten, että jos sieltä tulee niin hyvin varustettuja aluksia, että niitä ei vaan ulkopuolelta pysty tuhoamaan, tykit ei saa niitä alas, niin me soluttaudutaan sitten, no, silleen mennään siinä sisälle noilla pikkualuksilla huomaamatta ja hoidetaan homma sisältä käsin, tiputetaan ne sieltä. Tai sitten, jos tosiaan ne lähtee kiertämään näitä vuoria, niin sitten me voidaan kans hoitaa niin kuin homma silleenkin, koska ne tykit ei osu mihinkään muuhun suuntaan. Mutta se on tosi epätodennäköistä, että mistään muusta suunnasta hyökättäisiin, että siitä ei tarvii niin paljon huolehtia. Että joo, se hoidetaan tälleen. Mä en usko siihen, että toi silta tulee romahtamaan. Mut jos niin tapahtuu, niin sit me ollaan käytännössä ainoa toivo, koska noi ne 3 tykkiä on vaan pitkän matkan ampumiseen, et jos ne pääsee sit lähelle, niin sit se on niinku peli pelattu. Ja me ollaan viimeinen toivo siinä kohtaa. Mut en mä usko, että se siihenkään kaatuu. Et kyllä se 3. osapuoli tulee vielä, älä huoli. Et joo, meillä on tämmönen suunnitelma. Et nyt se on periaatteessa pelkkää odottamista, koska ne tulee. Mut tosiaan, älä huoli. Sä saat varmasti komentaa hyvin tuo noit 5 tonttoa, mitkä sulla tulee mukaan. Eli periaatteessa te vaan menette sisään, pistätte TNT:t sinne, räjäytätte ne Firechargeilla ja lennätte takas alas. Okei. Okay. Sä oot ollut vähän poissa oleva, sä kattelet ympärilläs hirveesti. Joo, no okei, ehkä mä jätän sut rauhaa. Okei, kaikille tontuille mä oon jo kertonut tän, tai sitten toi poromestari on kertonut, jos sen mä oon kaikille saanut sanottua. Et joo. Täällä on tosi pitkä reissu, ja tää tehtävä on muuttunut yhtäkkiä kovin vaaralliseksi tolleen. Tänne ikään kuin tää ei olisi ollut jo monessa kohtaa tosi vaarallinen, mut niinku... Tää yhtäkkiä muuttunut silleen hirveesti. No joo. Ei kai siinä mitään oo mä ennenkin vaarallisissa tilanteissa ollut. No joo. Alkaa nälkä kyllä tulemaan. Niinku oikeestikin. Ei ainoastaan Minecraftis, mut no joo. Kymmenen kertaa mä oon mahtunut sanoa no joo. Ihan sama.